Tutustu Philipsin ja Brabantian kehittämään Perfect Flow silityslaudan päälliseen, joka nopeuttaa silittämistä ja estää veden valumista lattialle. Monikerroksinen päällinen sopii jopa kaikkein tehokkaimmille höyrysilitysraudoille ja keskuksille. Kestävä päällikerros on 100% puuvillaa, jolla rauta liukuu hyvin. Sen alla on 2 mm vaahtomuovikerros, mikä tekee silittämisestä miellyttävää. Ainutlaatuinen 3D-tekstiiliteknologia ja seuraavan kerroksen kimmoisa pehmuste mahdollistavat höyryn ihanteellisen jakautumisen. Erityispinnoitettu huopakerros pitää päällisen kuivana ja estää vettä valumasta lattialle. Päälliset on suunniteltu erityisesti Brabantian silityslaudoille, minkä ansiosta ne istuvat täydellisesti. Hihnan, kiristäjän ja venytysnauhan ansiosta se on helppo kiinnittää paikalleen niin, että se istuu sileästi ja on kireällä. Perfect Flow on saatavilla yhdessä useiden Brabantia silityslautojen oston yhteydessä. Perfect Flow on saatavilla myös erikseen vaihtopäällisenä. Tarkistamalla silityslautasi värikoodin löydät juuri oikean koon. Perfect Flow silityslaudan päällinen on paras valinta tehokkaaseen silittämiseen.